Mr. Wong, guten Tag. Hanska täällä taas päivää, iltaa, yötä. Ihan minkälainen. Miten paljon kello nyt siellä, missä ootkaan, niin onkin. Mut tervetuloa takaisin Nightmare House 2 pariin. Jätin tässä tämmöseen kohtaan, että lattia petti alta. Täällä oli pohjalla tämmönen ovi. Tuolla tuonne. Tuonne joku pikku tyttö. Mä haluun mennä sinne. Mä säädin vähän näitä ääniä nyt, niin... Katsotaan mitä tässä tulee. Katsotaan mitä tässä tulee. Kuuluuko mun äänistä yhtään paremmin tai... Et mitä se nyt kuuluukin tässä näin? No joo, jatketaan. Kuuluukohan mun tappaa toi? Nyt mä en pysty tekemään mitään. Okei. Okay. Ja. Se... Hei. Hei. Joo. Sulta jäi jalanjälkeä ja tänne vauvalelu me edeltä. Mikä tää on? Ei vittu. Hero! Mä jotenkin luotan tähän paikkaan nyt kyllä vittu yhtään. En luota. Vittu. No joo, melkein osuukin. Mä kyllä taidan käyttää tähän muuta asetta nyt. Tuntuu menevän vähän liikaa panoksia tässä. Älä nyt viittii. Tästä tulee varmaan sellainen perinteinen niin sanottu jump scare. Musta tuntuu, että mä tuun säikähtämään aika pahasti. Koska täällä on tätä romua tällään ympäri lattiaa ja tossa vittu keskellä vitun huonetta roikkuu muija irtettynä, mutta käydään kutittelee sitä. Hei, kato, täällä on tää. Sabra. Ei tästä tullutkaan mitään. Ei perkele! Missä se on? Mihin mä laitoin sen? Tarvii vauvan mukaan. Missä se on? Fuck! Eikö se Eukko sen mukana? Eukko, muija, tyttö, nainen, no. Ihan sama. En mä sit vissiin tarvii sitä. Verta. Se on aina... Hyvä merkki. Verta. No niin. Ole mitään. Löytyyks täältä mitään, ei oo mitään. Tätä vissi voi rikkoa myös tuoli. Mr. Chair! No joo. No, haulit. Mekust. Et nää. Meh. Kuolemme. Mitä? Yes. Miksi toi aukes? Mene kiinni. Saatana vittu. No niin. Tässä on ihan vitusti. Safa vitusti lisäpanoksi. Eihän täs mitään, not a problem. Noni. Vittu mä en... Tää on ihan paska. Yes, suck it to me. Katsotaan läpi. Tavaraa.
tavaraa. Joku kuitenkin huomaa sen, että niin mä oon kyllä... Mä oon pelannut tän kerran aikaisemmin läpitte. Se vähän ehkä pilaa tätä, mutta kyllä tässä silti ihan aidosti säikkyy tää aika. Tässä on jotain kiiltävää. Tää on melko jännä peli. Mitä? Joo. Avain. Tää piti vissiin viedä tähän oveen. No niin. Ovi kiinni. Päästäkää mut pois. Miksi tää pitää olla näin? Mitä? Ei vittu. Mr. Chair! No joo. My name is... No joo. My name is Hanska, joo. Mitä? Mitä mä missasin? Mitä nää äänet on? Väreet menee jatkuvasti. Sap. Panoksi. Niin. Pitää vissiin hypätä sitten tuonne. Jep. Tässä on panoksia. Tässä on vähän romua edessä. Joo. No nyt, mikä nyt vittu on se? Hei. Chillax taskulampia. Tu. Tuot sit jotain. Vittu mikä on oikeesti krapulassa tämmöstä peliä. Hi, what's up? Tämmöstä peliä krapulassa, niin ei. Tässä... Mitä? Ei. Tässä tää... Niin, krapula. Kyllä. Yks tuoli, jota ei tarvii sinne ainakaan mennä. Ammuksia. Mitä? Vittuun. Saatana. Tää taitaa olla sopiva hetki nyt lopettaa sitten tää kakkososa. Mä en muista nyt ihan heti, että mitä tässä tulee sitten seuraavaksi. Ei ihan ensimmäisenä tuu mieleen. Niinku en mä muista, että nuo alkaa tulee noita. Vittu. Mut joo. Osa 2 oli siinä, osa 3 tulee myöhemmin.
kiitos, mutta